Terve terve! Me ollaan Disc Golf Soul Week eli DGS. Mun nimi on Janne Niskanen ja tässä on Riku Juuhassa. Me ollaan kierrätty nyt 1,5 viikkoa ympäri Suomea ja Suomen ratoja. Tavattu paljon hienoja tyyppejä ja nyt me tultiin tuossa viime yönä tänne Nokialle. Ja täällä sitten tarkoitus kuvata ja käydä frisbeepointin pelaajien kanssa vähän haastatteluita ja ehkä keksitään myös jotain pikkukisaa. Ja tässä tää lähtee käyntiin nyt. Niin, tervehdys. Disc Golf Soul Week sai tänään vieraaksi tähän näin niin Team Frisbee Pointin sekä Prodigy Europein Matias Söderström. Matiaksella on nyt ensimmäinen kierros takana. Keli ainakin oli hyvä, mutta mites itse kierros? Keli oli hyvä ja mun pelaaminen ei niinkään. Pelasin paariin ensimmäisen kierroksen. Sillä ei ole varmaan hävitty vielä mitään niin kuin ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ja ihan hyvissä asetelmissa, hyville sijoituksille. Mä oon kuullut parista kuumasta kierroksesta. Niko pelasi 8 alle ja Teemu pelasi 7 alle. Niin, siinä on aika monta heittoja, mutta tää on aika vaikea rata tän voi käydä mitä vaan. Mä oon ihan tyytyväinen tuohon pariin. Alku ei oikein uponnut putit ja sit loppuun uppos putit, mutta sit drivit ei ole enää kohdillaan. Niin oli vaikea tehdä kova tulos. Ihan tyytyväinen. Kyllä, tässä on vielä monta kierrosta jäljellä. Joo, aina pystyy lähteä hyökkäämään. Miten sulla on muutenkin tänä kautena kisoja ollut jo verran? No mä oon itse asiassa tällä hetkellä semmoisella minitourilla, että mä lähdin tuossa pari viikkoa sitten Espoosta kotoa tonne Turun Pro Tourille ja sieltä suoraan Ruotsiin ja Ruotsista tultiin suoraan tänne. Ja tällainen touri meneillään ja sitten mitäs ennen sitä, niin Köpiksessä kävin keväällä, Tsekeissä Eurotouriin ja sitten Suomen Pro Touriin. Karkkilassa kävin pikkukysän voittamassa. Siellä ei kukaan muu voita. Niin palkintokaappiin lisää täytettä. Yeah. Onko sulla kisat nyt tänä vuonna, miten tuossa sujunut sitten? No, se Karkkilasta ainoa voitto tullut. Ruotsissa mä pelasin hyvin. Mä olin 23. Aika kovassa seurassa. Siellä mä oon ihan tyytyväinen uudella radalla vielä. Jees, mites tää The Beast ratana, että jos vertaat johonkin muihin ratoihin, esim. Taliin? No Beast on enemmän draivaaja rata. Täällä tarvii olla tiiltä rohkea, heittää pitkälle ja tarkasti. Ja tää on tosi haaste aina kun lähtee pelaamaan kierrosta Beastilla. Tarvii olla tarkkana niin joka hetki. Niin kuin Talissakin, mutta täällä on niinku... Sanoisin, että täällä voi joutua isompiin vaikeuksiin Talissa, jos ei ole ihan niin keskittynyt. Ja keli vaikuttaa varmaan täällä enemmän. Täällä se tuuli esittää isompaa roolia kuin Talissa. Talissa ollaan siellä mettässä vähän keskellä ja täällä on avonaisia pitkiä väyliä, niin se tuuli vaikuttaa mitä hallitaan tuuli. Kyllä. Kiitos, että me saatiin sut tähän meidän vieraaksi. Kiitos, ilo oli puolella. Kiitos paljon, tsemppiä. Kiitos. Jatkuu. Niin, tässä on tämmönen Kore-kisa nyt alkamassa ja Talin keisari Matias Söderström vastaan Ricky Johnson eli Riku Juhansson DGS. Katsotaan kumpi heittää kovempaa.